Moikka kaikille ja tervetuloa uuden Taaperotiistain pariin. Mun nimi on Anniina ja... Mitä sen? Niin, Carols, Tamporovaa mantra. Ja Julia itkee. Juha! Joo, ihan kiva. Trooppisten kalojen ruokinta altaalla 10. Ei sanota näyttö. Tuolla alkaa trooppisten kalojen ruokinta altaalla 10. Tää on mureena. Että joo. Mutta jos haluaa nähdä hain ruokinnan, niin kannattaa tulla 3 aikaa. Julia, menikö sen tonne vai tänne? Menikö sen sinne? Sitten Julia, hei. Julia, tuu katsoa tänne, tule. Tämmönen, mikä sitä nyt on? Mukkurapää. Moi moi! Onko se siellä? Moi moi! Räkänen. Hei hei! Moikka kaikille ja tervetuloa uuden Taaperotiistain pariin. Ja tänään mä ajattelin taas tehdä tällaisen höpöttelyvideon. Tänään mä ajattelin kuvata taas teille tämmöisen höpöttelyvideon. Ei tarvitse pelätä, että nyt tulee mitään kauhutarinaa eikä mitään likaisia yksityiskohtoja. Juliahan syntyi siis Juliahan syntyi tosiaan 1,5 vuotta sitten. Ja ai niin. Mutta mä unohdin siitä välistä, eli ennen kuin menin sinne altaaseen, niin. Mutta joo. Käyppä vaikka kommentoimassa tonne alle. Joten toivottavasti tykkäät olla seurassa. Eikä kukaan työnnä. Ja ostin kyllä ihan kassikaupalla välillä sitten, kun löytyy tosi paljon hyväkuntoista kaikkea vaatetta ja tavaraa. Anna vauva nukkuu. Vauva nukkaus, sulla on pari jää. Aksel aina. Missä tää kirjassa on? Aini. Joo. Tää. Ai niin, ja tää Akselihan sijaitsee siis Espoon Mankkaalla. Talvikengät ja sitten itse asiassa tämmönen pieni reppu. Mutta joo. Eli tavallaan leikkinurkkaus. Söpöjä takkeja. Älä kaada niitä! Ei. Tää vanhat pöydät tyhjennetään ja sit tulee varmaan uusia tilalle. Et sattumoisin just hyvä. Mä katon.
Heippa kaikille, tervetuloa uuden Taaperotiistain pariin. Tai meitä ylemmäs. Heippa kaikille, tervetuloa uuden Taaperotiistain pariin. Me olemme matkalla nytten Vantaan Flamingospaahan. Ja Joo. Ja, mitäs mä nyt sanoisin? Mitäs mä nyt sanottais? Ja. Ootas, mitäs mä sanoa? Nimittäin Let's Dealin kautta saa nytten lippuja. Se oli puoleinta. Oho, no katsotaan mitäs sieltä löytyy. Ihan mielenkiintoista, koska meillä on Julian kanssa ikinä oltu oikeastaan missään kylpylässä tai ollaks oltu uimahallissakaan. Joo. Tosi kivaa päästä. Näkyyks mun varustusliika? Kato sieltä. Ei tänne. Okei. No niin. Tässä touhu. Hei, mitä taas? Tai joku tommonen kasvispizza. Pizza. Onks tänään pitsiperjantai? Tupla pitsiperjantai, koska mä söin duunissa käy pizzaa. Hei. Hops. Mä sentään söin salaattia tänään. Sä oot tosi terveellinen. Mä olen parempi ihminen. Sä oot huomattavasti parempi ihminen. Mutta nyt mulla on myös kokista. Koska päivällä mulla ei kokista ja pizzan kaa pakko olla kokista. Joo. Mitäs mä pitäis sanoa loppuun tähän? No okei, okay, vaikka siitä miten kiva juuri on. Olipas kivaa olla Flamingospaassa uimassa. Meillekin oli ihan hauska. Kyllä vaan, semmottiin. Ja. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se on moi. Moi. Heppari kesät. Onks heppari mukaan? Joo. Julia! Ei mulle laittaa kielä. Yritetään vielä keksiä jotain loppuläppää tähän näin, mutta vaimo sanoi, että läpät on lopussa. Läpät vähissä. Niin, mä ehdotin vaimolle, että ton metsäkoneen kanssa. Vaimolle, Anniinalle. Anniinalle ehdotin, että vaimo. No on mun nimikin. Mutta on tällä mönkijöitkin. Joo. Otetaan mönkiä kaa Instagram-kuva. Joo. Sopisko se sun tilille? Saakohan näin? Ei. Hirveen vaativa. Katsotaan toi musta. Niin. Toi on tommonen vihane. Metsämessuu, jotain maatalousmessuu. Lemmikkimessukin meni vähän ohi. Mutta ensi vuonna uudestaan. Että joo. Mutta tämmönen video oli tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit tällaista vähän lyhyemmästäkin ja sit nähdään ihan seuraavan videon parissa. Se on moro! Se on moro!